Katsotaan seuraavaksi, miltä KissCloud Mobile Data Collection-sovellus näyttää mobiililaitteessa. Käy aluksi asentamassa sovellus laitteesi sovelluskaupasta. Sovelluksen voi siis asentaa Android- sekä iOS-laitteille. Tässä on sovellus asennettuna valmiiksi, eli tämän näköinen kuoke. GIS ja pilvi siinä vieressä. Avataan ohjelma. Ensiksi meidän täytyy kirjautua sisään samalla tunnuksella, millä aiemmin loimme tutkimuslomakkeemme. Jos käytit sosiaalisen median kirjautumisia, niin käytä niitä myös tässä. Kirjaudutaan sisään. Sovellus menee ensimmäiseksi asetuksiin, settings. Ja projekteissa meillä pitäisi löytyä aikaisemmin luomamme projektit. Teimme äsken tiedonkeräystestin. Ja itse lomaketta pääsemme katsomaan alareunassa olevalla form-painikkeella. Tähän nyt tutkimusalueellamme keräämme havaintoja tai mittauksia, mitä olemmekaan tutkimassa. Kun syötämme tähän tietoja, kun havainto on valmiina, lähetetään se palvelimelle Send-nappulalla. Mikäli verkkoyhteyttä ei juuri sillä hetkellä ole käytettävissä, tallentuu havainto jonoon queue, josta se sitten lähtee palvelimelle, kun verkkoyhteys on taas saatu. Map-napista pääsee katsomaan tällä hetkellä tallennettuja aineistoja. Siellä on meidän yksi tallennettu piste. Pistettä klikkaamalla pääsemme tarvittaessa muokkaamaan uudestaan pisteen tietoja täältä Edit-nappulan kautta, tai pisteen voi poistaa. Settings-valikkoon pääsee takaisin. Voimme esimerkiksi vaihtaa projektia. Voimme käydä katsomassa täällä aiemmin tehtyä projektia. Ja menemme lomakkeeseen. Tässä on kartoitettu pysäköityjen autojen lukumäärää. Jos käymme katsomassa kartalla, näemme mitä tietoja täällä on tallennettuna. Voisimme nyt lisätä tällaiseen vanhaan projektiin uusia tietoja. Tiedot siis tallentuvat suoraan palvelimelle, eikä erityisesti tarvitse käydä Send-napin lisäksi mitään tallennusnappia painamassa. Lopuksi voidaan käydä toki kirjautumassa ulos User ja Logout.